Kun maailma rakennettiin, ei ollut ihmisiä. Jumala teki sen yksin. Ja ihmiset syntyivät myöhemmin pienistä koteloista, joissa he nukkuivat vieretyksiin. Ja kyyneleet, jotka poskillasi virtaa, on kyyneleet, jotka Jumala loi. Ja kyyneleet, jotka tukahdutettiin, on voima, jonka Jumala loi. Jumala kutsui kansansa taivaaseen ja opetti ihmisille elämän. Hän antoi taulun, joka esitti poikaa. Hänen omaa poikaansa. Ja kyyneleet, jotka poskillasi virtaa, on kyyneleet, jotka Jumala loi. Ja kyyneleet, jotka tukahdutettiin, on voima, jonka Jumala loi. Kansa vaelsi pimeydessä. Ja ahtautui suureen arkkilaivaan. He lähettivät viisaimman miehen Jumalan luo, koska eivät tienneet, että kaikkien oli tultava. Ja kyyneleet, jotka poskillasi virtaa, on kyyneleet, jotka Jumala loi. Ja kyyneleet, jotka tukahdutettiin, on voima, jonka Jumala loi. Samaan aikaan koteloista sikisi lisää ihmisiä. Avoimet silmät katsoivat tyhjyyteen, mutta valo teki kaiken mahdolliseksi. Ja Jumala saattoi taas jatkaa. Ja kyyneleet, jotka poskillasi virtaa, on kyyneleet, jotka Jumala loi. Ja kyyneleet, jotka tukahdutettiin, on voima, jonka Jumala loi.
Jumala puhui ihmisille. Hän näytti ihmisille mahdollisuudet ja mahdollisuuksien rajat. Mutta ihmiset sytyttivät kaupungit palamaan. Koska luulivat, että se ilahduttaisi Jumalaa. Ja kyyneleet, jotka poskillasi virtaa, on kyyneleet, jotka Jumala loi. Ja kyyneleet, jotka tukahdutettiin, on voima, jonka Jumala loi. Jumala nosti harteillensa valtavan järkäleen ja kantoi sitä ympäri maailman. Ja voima, joka vapautui, säteili kuin räjähtävä jää. Ja kyyneleet, jotka poskillasi virtaa, jotka Jumala loi.